Tervehdys. Pohjoismainen malli on supermalli. Jenkeissä ja Lontoossa nyt sosialistiksi esittäytyvät vanhat ukkelit, ne vetoaa pohjoismaiseen malliin maailman pelastamisena. Ja myös niin kuin koko niin kuin Amerikan talouspolitiikan pelastamisena. Ja pohjoismainen malli tarkoittaa sääntelyä. Sääntely on kokoomuspuheessa esitetty taantuneeksi, mutta sääntelyn vastakohta on kaos. Ja jos te tunnette historiaa, olette katsoneet historiallisia elokuvia, eliitti on aina vaatinut sääntelemättömyyttä itselleen. Ja keskiaika oli hyvin kaoottinen aika. Me ollaan menossa nyt feodaalikeskiaikaa kohti. Ja tästä puhutaan fasismina. Ei, fasismi on uusi asia. Se on ollut täällä 2000 vuotta. Rooma tuhosi alkuperäisen kulttuurin Euroopasta. Ja meillä Suomessa oli heimokulttuuri. Meillä oli suuri yhtenäisalue, satakuntajärjestelmä. Suomalaiset pystyivät tuhansia vuosia puolustautumaan pitämään oman alueen. Ja teille koulussa on opetettu, että ei ole ollut olemassa mitään Suomea. Mutta tämä pohjoismainen malli on meidän esi-isien malli, jossa on ollut taloyhteisöjä ja kaikista on pidetty huolta. Ja kysymys on siitä, että resurssit on yhteisiä. Nyt Suomi on ainoa maa maailmassa, jolla on maaperässä kaikkia mineraaleja. Kaikkia mahdollisia mineraaleja. Ja ne on nyt lahjoitettu pörssiyhtiöille. Suurin on kanadalainen, joka on aiheuttanut meille nyt 1 000 000 000 euron menot. Me maksetaan kanadalaisen firman voiton tekoon nyt 1 000 000 000 euroa, 1 500 nähtävästi, Talvivaarasta. Ja nyt meitä ollaan viemässä sotaan. Meille puhutaan Venäjästä, Venäjän uhka, samalla kun Amerikka haluaa tänne ydinohjukset. Nyt koittakaa herätä, vaikka te olette maltillisia suurin osa. Meitä ollaan viemässä takaisin keskiaikaan, jos me ei saada takaisin 70- ja 80-luvun loistavaa pohjoismaista mallia. Hienoa, kiitos. Kiitos paljon, Arhi.